Tervetuloa musiikintekijät Ulla ja Pete keskustelemaan loma-asumisesta. Taustalla soi teidän tekemää musiikkia. Mitä te tykkäätte tehdä mökillä? Kun mökille tullaan, niin siellä on kiva rentoutua. Siellä on hienoa lukea kirjoja, grillata ja saunoa. Ja nauttii ulkona luonnon kauneudesta. Mikä loma-asunnossa on tärkeintä teidän mielestä? Loma-asunnon tunnelma on tosi tärkeää. Estetiikka ja valoisuus ja avaruus. Kun loma-asunnolle tulee miehenä, niin se on kiva, että se ei ole ensimmäisenä mikään työleiri. Vähän niin kuin nappia painamalla hommat lähtee liikkeelle. Se pitää olla moderni. Mikä teidän mielestä on se ykkösjuttu siellä mökillä? No, ainakin mun mielestä sauna järvi näkymällä. Se on se mun number one. Iso terassi ja isot ikkunat. Mikä se terassilla on parasta? Se on se aurinkotuoli. No kuulostaa hyvältä ja kiitos Pete ja Ulla tästä kesähetken haastattelusta ja jäädään kuuntelemaan tämän teidän viimeistä toista biisiä. Hyvää kesää sullekin. Jättää sua voi, vaan kuljen kanssasi. En jättää sua voi, luoksesi jää. En jättää sua voi, tahdon tulla mukaan. Sun kanssasi on kotini mun. Älä pyydä mua lähtemään, yksin en voi sua mä jättää. Rangaiskoon mua Herra, jos mä sallisin jonkin meidät erottaa. Sallisin jonkin meidän erottaa. En jättää sua voi, tahdon tulla mukaan. Sun kanssasi on